Kinaporin puisto sijaitsee Aleksis Kivenkadun ja Kinaporin kadun kulmassa, umpikorttelin avoimeksi jääneessä itäkärjessä. Puiston kautta kulkee vilkas jalankulun yhteys Sörnäisten metroasemalta Teollisuuskadun työpaikkakortteleihin. Matalalle kortteleiden kainalossa sijaitsevalle puistolle antavat ilmettä suuret vanhat lehmukset sekä istutettu kaariaihe, jonka alitse jalankulun pääyhteys kulkee. Teollisuuskadun alueen verkkokyselyssä junatien osalta todettiin muun muassa seuraavaa. Liian rauhaton, sinänsä kaunis puisto. Kutsun sitä aikuisten kummitusjunaksi, siitä läpikävely vaatii asennetta. Pieni, mutta kaunis viherkaistale, varsinkin köynnöskaaret ovat hienoja. Kinaporin puiston läpi menee valtavasti ihmisiä uusien työpaikkojen vuoksi. Puisto on osa alueen historiaa, mutta kulkureitit kaipaavat päivitystä. Esimerkiksi portaikon talvisoveltuvuutta voisi miettiä. Kaavarunkoluonnoksessa ja siihen liittyvissä viitesuunnitelmissa Kinaporin puiston osalta esitetään seuraavaa. Kinaporin puisto on samassa korossa kuin Sörnäisten metroaseman lippuhalli. Puistoon esitetään uudisrakennusta, jonka yhteyteen sijoittuisi uusi sisäänkäynti metroasemalle. Samalla puisto voisi laajentua pohjoisen suuntaan nykyisille katualueille. Uudisrakennus rajaisi korttelin sisäpihat rauhallisemmiksi ja siirtäisi nykyisellään varjoisaa puistoa ylemmäs, paremmin auringonvalon ulottuville ja osaksi Dallamen puiston ja Aleksis Kivenkadun pohjoispuolen muodostamaa uutta julkisten ulkotilojen ja puistojen kokonaisuutta.